Tervetuloa minunkin puolesta. Tosiaan nimi on Petri Ilves ja työskentelen APP:llä sähköasemapalveluissa, eli toimitamme sähköasema-asiakkaille palveluita, uusintoja, laajennuksia, huoltopalveluita. Ja siinä tämmöisenä mukavana sivujuonteena on tämä salamasuojaus. Ei suoranaisesti liity siihen tekemiseen, mutta mielenkiintoinen järjestelmä ja aihe kuitenkin. Ja tuossa tämän kerran esityksestä hiukan agendaa, eli ensin tutustutaan salamaan ilmiönä. Ei nyt niin hirveän syvällisesti salaman syntyyn ja rakenteisiin, mutta semmoisena yleiskäsitteenä pikkasen tutummaksi. Maadoituksen merkitys, se on erittäin tärkeä osa, ehkä tärkein osa salamasuojauksessa. Ja sitten tutustutaan erilaisiin suojaustapoihin. Ja suojaustarkastelumenetelmiä lähinnä APP OP Art Designer -ohjelman käyttöön. Ja sitten uudet tuotteet viimeisenä, tai uusi tuote, tämmöinen hiukan kehittyneempi salamalaskuri. Haluan sen teille esitellä siinä esityksen lopuksi. Mutta sitten itse salamaan. Eli salama on ilmiönä aika hankalasti mitattava ja ennustettava luonnonvoima. Siihen ei oikeastaan ole päästy käsiksi, kun ihan vasta viime vuosina suurnopeuskameratekniikan myötä ja kehittyneemmän mittaustekniikan myötä. Ja siitä on sitten saatu enemmän tietoa, miten salama käyttäytyy, miten se hakee iskupaikkaa ja mitä siinä iskuhetkellä tapahtuu. Ja tässä on erittäin hyvä esimerkki siitä iskuhetkestä, kun ylhäältä alaspäin, mikä on se tyypillisin salaman purkausreitti, salama iskee metsän päälle, niin mitä siellä metsässä tapahtuu juuri sillä iskuhetkellä. Eli siellä näkyy tuommoisia hentoja, ohuita koronapurkauksia puittelatvoissa, ja salama iskee sitten siihen kaikista voimakkaimpaa ja korkeimpaa koronapurkaukseen. Ja siitä se purkausreitti sitten sinne maadotukseen ja maahan syntyy. Ja salamointia tapahtuu todella paljon ilman, että siitä nyt varsinaisesti maan päällä mitään tiedetään. Eli esimerkiksi tämmöinen salaman sisällä tai ukkospilven sisällä tai ukkospilvien välillä syntyvä salamointi, niin se on noin 75%, 67-75 koko salamointimäärästä, mitä tulee. Ja sitten kohtalaisen suuri määrä jää vielä niin kuin pilvestä maahanpäin purkautuessaan matkalle, eli se potentiaaliero ei ole riittävän iso tai hyvää maadotuskohtaa ei löydy, eli se tyrehtyy niin sanotusti matkalle. Ja sitten noin 25-33% karkeasti on niitä salamointeja, mitkä ylettää maahan asti. Ja tässä suojaustarkastelussa keskitytään nimenomaan juuri tuohon 25-33%, että muut salamoinnit ei niin kuin suojausmielessä juurikaan kiinnosta. Ja sitten niistä salamatapahtumista, mitkä maahan asti ylettää, niin ne on vielä jaettu neljään osaan pääpiirteittäin. Ne on ylhäältä alaspäin purkautuvia, joko positiivisia tai negatiivisia salamapurkauksia. Eli käytännössä niin kuin negatiivisia, mitkä on pilven alareunassa, niitä on käytännössä 90% vähintäänkin, mitä on saatu mitattua ja todettua. Ja sitten alhaalta ylöspäin olevat purkaukset on huomattavasti harvinaisempia napaisuudesta riippumatta. Tuossa vielä kuva-esimerkki ylhäältä alaspäin purkautuvasta salamasta, eli tämä on sen yleisin, minkä jokainen meistäkin on varmasti nähnyt, eli pitää ääntä tullessaan ennen kuin näkyy salamaa, niin se pitää jo jyrinää ja pauketta, ja sitten purkautuessaan tekee tuommoisen alaspäin haarautuvan salaman. Sitten harvinaisempi, mutta varmasti mieleenpainuvampi on tämmöinen alhaalta ylöspäin purkautuva. Esimerkiksi jos Suomessa tukiasemien lähettyvillä majailee, niin siellä ukkosen aikaa voi kuulla
ei juurikaan nähdä, mutta kuulla tämmöisen alhaalta ylöspäin purkautuvan salaman. Eli se salama, kun syntyy alhaalta ylöspäin, siinä ei tule sitä äänen aiheuttamaa viivettä, eli väläys ja paukaus tulee niin sanotusti samaan aikaan, ja se on semmoinen paineisku ja ääni, mikä siitä lähtee, että se herkästi vie polvilleen, jos siinä vieressä sattuu olemaan. Koronapurkauksesta vielä, mikä siinä tapahtuu iskuaikana, niin siinä on ihan normaalit koronapurkauksen lainmukaisuudet voimassa, eli salama purkautuu alaspäin noin 0,75 metriä mikrosekunnissa, ja koronapurkaus lähestyy siinä salaman iskun aikana 1,4 metriä mikrosekunnissa, eli koronapurkaus on huomattavasti nopeampi, tai kaksi kertaa nopeampi, mutta kun ei siellä ole energiaa maassa, mikä sitä työntää pitemmälle, niin se ei kovin pitkälle se koronapurkaus siinä kerkeä, mutta ne on niin kuin metrien kysymyksiä sitten, että mihin se pääsalama iskee siinä iskupaikalla. Et koronapurkauksia syntyy useita, mutta se sitten se korkein ja voimakkain koronapurkaus, niin siihen sitä sitten yleensä salama purkautuu. Salaman voimakkuuksista lyhyesti, eli monta kertaa virheellisesti mielletään, että Suomessa salamointi tai salaman voimakkuus on niin heikkoa ja pientä, ettei tarvitsisi suojautua sen takia. Se ei oikeastaan pidä ollenkaan paikkaansa, eli salaman voimakkuus on paikasta riippumatta, se vaan lähtee siitä, että kuinka kauan aikaa ukkospilvi on voinut varautua ja minkälaiset ne mahdotusolosuhteet sitten on siinä kohtaa, mihin purkautuminen rupeaa tapahtumaan. Sen sijaan salamatiheys on Suomessa huomattavasti pienempi kuin esimerkiksi jossakin Etelä-Amerikan tai Etelä-Aasian maissa. Mut keskimäärin maahan iskevistä salamista noin 40% on yli 20 kiloampeeria, eli voi luonnehtia voimakkaiksi salamiksi. Ja vain 5% salaman virroista on yli 60 kiloampeeria, mitä on pystytty mittaamaan, mutta pääasiassa salaman virran voimakkuus on siellä alle 20 kiloampeerin paikkeilla. Ja tietysti riippuu sitten suojaustavasta, suojaustekniikasta ja mitoituksesta, että mille salaman virralle se järjestelmä mitoitetaan, mutta siihen palataan APP-ratkaisussa sitten hiukan myöhemmin. Tuossa vielä viimeisenä salaman aiheuttamista vaurioista. Rakenteelliset vauriot on kaikille varmastikin selviä, mitä tekee sähköjärjestelmille, kaapeleille, kulunvalvonta. Kaikki tällaiset järjestelmät on erittäin herkkiä salamoille. Ja sitten tulee tämä askelijännitepuoli. Eli esimerkiksi Etelä-Chiilessä on tapahtunut tämmöinen ilmiö ukkosmyrskyn aikana. Voimakkaan salamoinnin seurauksena kuoli lehmiä huomattava määrä, ja sitten löytyi yksittäisiä eläimiä siellä täällä, ja sitten löytyi tämmöinen rykelmä puun juurelta, eli siinä oli lehmät viisauksissaan tullut puun juurelle ukkosta suojaa, ja siihen oli iskenyt puuhun sitten salama, ja siinä kun on 4 sorkkaa tiukasti maassa noin 1,5 metrin päässä toisistaan, niin askelijännite on jonkunmoinen, ja siihen sitten oli lehmät heittäneet henkensä. Eli salamasuojauksessa on se kohde, mikä hyvänsä, niin aina kannattaa miettiä se mahdotuspuoli myös turvallisuuden kannalta. Eli se kaikista parhaimmat mahdotusolosuhteet tarjoava nurmikko, missä lapset kenties oleskelee tai muuten ihmisiä kävelee, niin ei välttämättä ole se paras paikka. Asfaltoidut tai kiveytetyt alueet on niin kuin turvallisuuden kannalta huomattavasti parempia. Asfaltoitu alue on turvallisin, että siellä on yleensä asfaltilla alla on jakavaa mursketta, ja asfaltti itsessään jo hyvin eristää sitä askelijännitettä vastaan. Sitten päästään maadoitukseen ja maadoituksen merkitykseen. Tämä on sähkömiehille kohtalaisen selkeä ja yksilitteinen tapahtuma, eli salama kyllä purkautuu, se läpilyönti tapahtuu siihen pienimpään vastukseen. Eli mitä suurempi vastus eri salama
suojausjärjestelmissä tai alastulojohdejärjestelmissä on, niin sen heikommin se salama siihen iskee. Salama kyllä etsii sen kaikista helpoimman reitin purkautua maaperään. Ja salaman näkövinkkelistähän se ei ole pelkästään se kattojohde tai alastulojohde reitti, vaan se katsotaan sitten myös sen maadoituksen mukaan, eli mikä on sen kyseisen reitin maadoitusvastus ihan sinne perille saakka, niin sen mukaan se salamavirta sitten jakautuu. Ja salamavirran purkautuminen maaperää ei noudata ihan suoraan niin kuin oomillakia, jos näin voi sanoa. Eli tämmöinen suuren rakennuksen ympärille laitettu maadoituselektrodi antaa kyllä hyvän suojauksen askeljännitettä, kosketusjännitettä vastaan, mutta salamasuojauksessa se ei ole kovinkaan tehokas. Eli salamavirta pyrkii purkautumaan kuparijohteessa, kun se maahan asennetaan, niin hyvin lyhyelle matkalle säteittäisesti. Eli tässä on esimerkiksi kuvassa golfkentällä on reikäkeppi osunut salama, ja siinä näkee hyvin, että miten se salamavirta on lähtenyt purkautumaan siitä tolleen säteittäisesti maan pintaa pitkin. Eli ei ole lähtenyt maan sisään, vaan ihan pintaa pitkin eteenpäin. Eli nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että pitkät yhdensuuntaiset johteet ei ole hyviä. Niissä reaktanssi nousee, ja silloin reaktanssin noustessa salamavirta näkee muita reittejä paremmaksi. Sieltä lähdetään hakemaan puujuuristoa, teräksisiä putkilinjoja ja sen sellaisia johtavia rakenteita. Ja se, miksi se reaktanssi lähtee nousemaan tuossa maadoitusjohteessa, niin se on vähän silleen hankala miettiä, koska salamavirta on tämmöinen plus-miinus-napainen yhdenhetkinen isku, mutta se iskun tiheys, nopeus on niin suuri, niin sitä voidaan luonnehtia tuommoisena suuritaajuisena pulssina sitä salamavirtaa, ja se aiheuttaa tuon johteen reaktanssin hetkellisen nousun. Eli kaikista paras salamasuojauksen kannalta maadoitusjärjestelmä on paikallinen heti siinä alastulojohteen välittömässä läheisyydessä oleva tehokas maadoitustapa. Tehdään se sitten millä tapaa hyvänsä, niin sillä ei niin suurta merkitystä ole, mutta mahdollisimman paljon kuparia pinta-alalta ja mahdollisimman pienelle alueelle, niin sillä päästään niin kuin parempaan lopputulokseen. Tuossa on kaksi meidän käyttämää esimerkkiä, tämmöinen niin sanottu ankanjalkamaadoitusryhmä, eli jokaisen alastulojohteeseen liitetään tuommoinen kolmijalkainen syvämaadoitusryhmä. 2 metriä on tuon tangon pituus, ja ne laitetaan tuommoiseen ryhmään, ja siitä sitten alastulojohteeseen kiinni. Se antaa hyvin tehokkaan paikallisen maadoituksen, mutta edellytyksenä tässä on, että se maaperä, mihin nämä tangot asennetaan, on hyvin johtavaa, eli semmoinen perinteinen Suomessa käytetty kalliomurske ja sora, niin ne on niitä materiaaleja, mitä pitäisi näissä maadoituskenttien kohdilla välttää. Eli mitä savipitoisempaa maa-ainesta sinne uskalletaan laittaa, niin sen parempi. Toinen vaihtoehto, mitä on käytetty, on tämmöinen maadoitusverkko. Esimerkiksi kalliokohteissa kallion pinta siistitään, ja tämmöinen maadoitusverkko joko ankkuroidaan hakasilla tai betonoimalla siihen kallion pintaan, ja sen jälkeen se voidaan täyttää normaalisti. Kallion pintaa se maadoitus tapahtuu kohtalaisen hyvin, vaikka onkin kuivat olosuhteet, jos ei satu löytymään semmoista kalliokuoppaa, niin esimerkiksi vuoristoalueella salamasuojauksen maadoitukset tehdään tämmöisillä lattajohteilla. Niitä lattajohteita vaan virutellaan parinkymmenen metrin pätkissä sinne kallion seinille ja ankkuroidaan kiinni, ja siitä on saatu hyviä tuloksia, että se toimii varsin mainiosti. Ja tämmöinen kallion päällä asennettu verkko Suomessa toimii samalla tavalla. Sitten hypätään erilaisiin suojaustapoihin, eli nyt on muistettava erittäinkin hyvin se, että kun puhutaan salamasuojauksesta, voidaan puhua perinteisestä ylijännitesuojauksesta, eli niin sanotusta sisäisestä salamasuojauksesta, ja sitten ulkoisesta salamasuojauksesta, mikä on sitten yhtä kuin kaikki nämä mastot, verkot ja ukkosköydet ja sen sellaiset rakenteet, mitä laitetaan suojattavan kohteen ulkopuolella.
Mutta nyrkkisääntönä voidaan pitää, että lähdetään sieltä sisältä ulospäin, eli ensin hoidetaan sisäinen salamasuojaus, sisäinen ylijännitesuojaus kuntoon, ja sen jälkeen vasta lähdetään miettimään ulkoista salamasuojausta. Tilanne, missä sisäinen salamasuojaus ei ole kunnossa, eli ylijännitesuojaus puuttuu kohteesta, ja vielä siihen päälle mahdotusolosuhteet on erittäin huonot, niin voidaan joutua kuvan mukaiseen tilanteeseen, että jos ei ylijännitesuoja olisi ja salamavirta otetaan kiinni alastulojohteeseen, mikä on liitetty rakennuksen mahdotukseen, niin mahdotukseen ei pysty purkautumaan se koko salamavirran virta, vaan siitä osa lähtee sitten seikkailemaan mahdotusverkkoa ja mahdotettujen kulutuskojeiden kautta sitten tuonne sähköjakeluverkkoon, minne se kyllä häviää nopeasti sitten tuommoinen muutaman 10 kA salamavirta. Toinen on muuntajien tähtipisteet, pystyy lyömään muuntajan tähtipisteen kautta läpi, rikkoen sitten jakelumuuntajaa. Esimerkiksi pitkien ilmalankojen päässä olevia jakelumuuntajia räjähtelee varmasti joka kesä siellä päin Suomea, missä ilmalankaa on vielä käytössä, niin tällaisen ilmiön seurauksena. Mutta ylijännitesuojaus toimii yhtä lailla kumpaakin suuntaan, on se verkon kautta tuleva ylijännite tai mahdotuksen kautta tuleva ylijännite, niin ylijännitetilanteessa se kytkeytyy oikosulkuun niin sanotusti ja ohittaa sitten nämä kulutuskojeet, mitkä vaurioituisi siinä tilanteessa, kun ylijännitesuojausta ei olisi. Tällaisessa tilanteessa, kun salamavirta on niin voimakas, että mahdotus ei pysty sitä hallitsemaan, niin ylijännitesuojaus sitten hoitaa sen tuonne jäykemmän verkon puolelle ohi noiden kiinteistöjen kulutuskojeiden. Sitten mennään tuohon ulkoiseen suojaukseen. Tämä on ehkä se perinteisin rankka salamasuojaustapa Suomessa, mitä on käytetty. Eli tietyllä laskentatavalla toteutettu verkkomahdotus, missä sitten vielä verkkomahdotusta tai verkkosuojausta tehostetaan tuommoisilla solunpisteisiin laitetuilla mastoilla, metrin kahden korkuisilla mastoilla. Ja tämä on nykypäivänä erittäin arvokas tapa rakentaa. Rakennukset rupeaa olemaan entistä korkeampia, entistä monimutkaisempia, jos näin voi sanoa, arkkitehtoonisesti haastavia ja vaikeita asennuskohteita. Mutta tällä niin kuin perinteisellä tavalla on saatu suojattua sitten hyvin tämmöisiä kohteita, kun ne kunnolla verkotetaan ja johteet asennetaan. Asennustyötä vaatii paljon, materiaalia menee paljon. Sitten sähköasemamaailmasta tuttu tapa, eli ukkosköydet. Erittäin kustannustehokas tapa suojata pieniä kohteita, jos ei estetiikalla ole suurta merkitystä. Esimerkiksi tuommoiset 110 kilovoltin kentän sähköasemat pienellä sähköasemarakennuksella hoituu erittäin hyvin tämmöisillä ylimenoköysillä, mutta sitten jos kenttiä rupeaa olemaan enemmän ja alueella on muuta suojattavaa, niin äkkiä se ukkosköysien kustannus rupeaa olemaan samaa tasoa kuin tämmöinen aktiivinen salamasuojausjärjestelmä, missä sitten voidaan suojata kuitenkin huomattavasti pienemmällä määrällä komponentteja suurempi alue. Sitten on vielä kolmantena tämmöiset pitemmät passiiviset mastot. Puhutaan useamman metrin korkuisista mastoista ja siinä saadaan rakennuksen muodosta ja mallista riippuen hyvinkin kustannustehokas suojaus, mutta heti kun ruvetaan menemään isompiin moniulotteisempiin rakennuksiin, niin se suojaaminen, tehokas suojaaminen ja kaiken kattava suojaaminen rupeaa menemään hankalaksi. Tällä mastosuojauksella saavutetut suojausalueet näkyy vielä tässä taulukossa, eli suojausluokan mukainen suojausalue, esimerkiksi nelosluokka, mikä on kaikista kevyin salamasuojausluokka, 4 metrin korkuinen masto, niin sillä saadaan säteellä 15 metriä halkaisia 30 metriä suojausalue suojattua tuohon maston ympärille. Eli pienet rakennukset menee helposti yhdellä kahdella
mastolla, mutta isompia sitten rupeaa olemaan haasteita. Sitten tuosta mastosuojauksesta hiukan edistyneempi malli, eli tämä aktiivinen salamasuojausjärjestelmä kantaa yleisnimeltä Early Streamer Emissionary Terminal, ESEAT tai ESE-järjestelmä lyhenteinä. On muuten tuommoista passiivimastoa vastaava järjestelmä, eli alastulojohteet on ihan samalla tavalla, varoitusjärjestelmät, liittäminen rakennuksen potentiaalitasaukseen aivan samalla tavalla, mutta itse siepparissa on vaan hiukan älyä. Ja se äly perustuu siihen koronapurkauksen vahvistamiseen, eli sitä salaman iskun aikana syntyvää koronapurkausta lähdetään vahvistamaan. Ja suojausvoimakkuuden tai salaman virran keston suhteen erittäin kestävä ratkaisu, eli tämä sieppari on testattu laboratorio-olosuhteissa 100 kiloampeerin salamavirtaa vastaan ja kestää 3 peräkkäistä salamaniskua vallan mainiosti. Eli jokainen sieppari testataan tuotannon jälkeen ja sen jälkeen pistetään vasta myyntipakkaukseen. Eli ei ole pelkästään tyyppitestauksen varassa, vaan jokainen sieppari testataan ja varmistetaan sillä siepparin hyvä laatu. Ja siepparijärjestelmä on sertifioitu meidän tuotetehtaan 3. osapuolen laboratoriossa Ranskassa, ja Ranskassa muutenkin on meillä tämä salamasuojauksen keskittymä, jos näin voidaan sanoa. Eli siellä on tehdas ja tuotekehitys ja tutkimuslaitokset tähän liittyen. Suojausalueesta vielä, mitä tällä aktiivisiepparilla saadaan. Eli jos mennään tuohon samaan 4 metrin siepparikorkeuteen ja salamasuojausluokka 4, eli Rolling Spear -teoriassa toi tarkastelupallon koko halkasia on 60 metriä. Suurin sieppari OPR 60, niin päästään säteeseen 87 metriä, eli reilu 190 metriä halkasijalta oleva suojausalue saavutetaan tällä siepparilla. Noin 4-kertainen suojausalue perinteisiin järjestelmiin verrattuna. Ja se on koko lailla suorassa suhteessa sitten asennettava materiaalimäärä ja asennustyömäärää suhteutettuna. Sitten lyhyt videopätkä salamailmiöstä, eli tämä on kuvattu suurnopeuskameralla erittäin voimakkaasti hidastaen, eli tässä näkyy yksi yksittäinen salamapurkaus. Ihmissilmä näkee sen yhtenä väläyksenä, mutta riittävästi hidastettuna siinä on ensin pääpurkaus ja siihen ionisoituneeseen kanavaan syntyy vielä 4-5 purkausta lisää, eli ensimmäisellä purkauksella tehdään se kanava ja loput purkaukset, mitä siinä tapahtuu, niin sitten vielä tasataan se potentiaalimaan ja pilven välillä. Katsotaan, miltä se näyttää, ja kannattaa olla tarkkana, ilmiö on kohtalaisen nopea. Siinä on ensimmäinen purkaus, ja sen jälkeen siihen samaan purkauskanavaan syntyy loput purkaukset, millä potentiaali tasataan. Kuvasta näkyy, että se purkauskanava pysyy samana. Se siitä, ajat on niin pitkiä, että ei malteta jäädä ottamaan loppuun asti, mutta tuossa freimikuvat tuosta samasta videosta. Eli nyt tänne maston päähän on asennettu tämä aktiivinen salamasuojauslaite. Tässä näkee jo ensimmäisessä kuvassa, että se normaalin mittainen koronapurkaus on lähtenyt muodostumaan, kun salama purkautuu kohti mastoa. Aktiivijärjestelmä alkaa syöttämään lisäenergiaa koronapurkaukseen. Sitä ei kovin paljon tarvitse siihen syöttää,
kun se jo rupeaa luontaisesti vahvistumaan, eli plus- ja miinusnapa vetää toisiansa puoleen, niin vahvistuminen lähtee siitä luonnostaan syntymään. Viimeinen kuva on ylivalottunut, eli siitä ei saa mitään selvää. Tuossa käytännössä se vasta purkauskanava syntyi tähän, niin kuin videossa näkyy. Yhtymäkohta on suurin piirtein tuossa salaman päitten puolessa välissä. Ja tässä voidaan päätellä, että jos maston korkeus on noin 60-70 metriä, niin vasta purkauskanava on suurin piirtein samaa luokkaa, mikä siepparilla on saatu aikaiseksi. Tuossa on pieni animaation pätkä, mitä siinä itse siepparin sisällä tapahtuu silloin, kun salama alkaa purkautumaan ja sieppari varautuu. Käydään tuossa kaksi komponentteja läpi, eli mastorakenne, mistä sieppari on maadotettu. Tämä vastus ja virtamittaus on meidän tuotekehitysasioita, ei ole nyt kaupallisessa tuotteessa mukana, eli sillä pyritään saamaan parempaa tietoa salaman virran voimakkuudesta ja kestosta suoraan tuolta siepparista ilman muuntimia. Siinä on semmoinen ongelma vaan, että kaikki mittalaitteet ja sensorit on vielä tällä hetkellä aika lailla kertakäyttölaitteita, kun siihen kerran salama iskee, niin ne on sitten sitä myötä entisiä. Ei ole sen takia tuotu sitä kaupalliseksi, vaan pidättäydytään tässä perustekniikassa, mikä on varsin kestävää. Sitten on muutama virtakela, keraaminen kondensaattori ja sitten ilmaväli täällä siepparissa, mitä pitkissä varsinainen salaman virta purkautuu. Ja kaasupurkausputki. Kaasupurkausputkella, virtakeloilla ja kondensaattorilla jäljitellään koronapurkauksen pulssia ja voimakkuutta, eli tällä saadaan se koronapurkauksen vahvistus aikaisiksi, kun salama alkaa iskemään ja tämä kondensaattori lähtee varautumaan. Kondensaattorin varautumisesta vielä sen verran, eli salaman iskuhetkellä ilmakehän potentiaaliero nousee rajusti. Normaalisti se on vain niin kuin muutamia voltteja tai muutamia millivoltteja per metri, mutta salaman iskuhetkellä siinä purkauskanavassa se voi nousta helposti jopa 20 kilovolttia metriä kohti. Eli juuri siinä iskupaikassa, mihin salama iskee, niin potentiaaliero nousee rajusti ja kondensaattori lähtee siitä varautumaan. Tässä ilmakehän potentiaaliero nousee, kondensaattori varautuu, kaasupurkausputki liipasee noin 600 voltin varausjännitteessä ja se saa aikaa koronailmien voimistumisen tuolla siepparin päässä. Seuraavana OPR Designer-ohjelman käyttö, mikä on APP:n kehittämä tämmöinen erittäin helppokäyttöinen ja kevyt mallinnusohjelma rakennusten mallintamiseen ja salamasuojausjärjestelmän suunnitteluun. Eli periaatteessa tarkastelu jäljittelee tämmöistä rolling spear-teoriaa, eli annetaan rakennukselle äärimitat, korkeustiedot ja suojausluokka, mitä tavoitellaan, ja sitten ohjelma tarkastelee sen suojauksen toimivuuden teoreettiselta pohjalta tämmöistä palloa pyörittelemällä. Siinä ei ohjelmassa varsinaisesti palloa pyöritellä, mutta se teoria, miten se tarkastelu tapahtuu, on täysin vastaava. Eli ennen kuin katsotaan tätä ohjelmaa, niin siepparin asennuksesta sen verran, että sieppari pitää aina olla vähintään 2 metriä suojattavan kohteen yläpuolella. Tällä 2 metrin korkeuserolla saadaan aikaiseksi potentiaaliero, että tuo sieppari pystyy lähteä toimimaan. Jos sieppari olisi täysin samalla korkeudella suojattavan kohteen kanssa, niin sinne ei syntyisi mitään potentiaalieroa siepparin kärjen ja suojattavan kohteen välillä, eli silloin se sieppari ei aktivoidu juuri ollenkaan tai aktivoituu heikosti. Siepparin tai salamasuojausjärjestelmän suojaustarkastelua tarkastellaan rakennuksen ääripisteiden ja korkeuksien mukaan, eli ensimmäisenä ohjelma tekee tarkastelun siepparin asennuskohdasta seuraavaan nurkkapisteeseen, tutkii korkeuseroa ja katsoo, että se siepparin ominainen suojausalue riittää kattamaan.
Ja siitä sitten aina siirrytään seuraavaan nurkkapisteeseen tarkastelussa ja siepparia sitten vaihdetaan suuremmaksi sitä mukaan, kun kohde vaatii. Mutta tätä tarkastelua käyttäjät ei itse joudu tekemään, vaan ohjelma tekee sen automaattisesti. OPR-designerin voi ladata APP-verkkosivuilta tuosta näkyvästä osoitteesta tai voi pyytää minulta yhteystiedot tämän esityksen jälkeen. Muutenkin salamasuojaukseen liittyvää materiaalia ja tuotteisiin pääsee tutustumaan nettisivujemme kautta. Mut tässä kohtaa haluaisin näyttää OPR-designeria, designerin käyttöä, eli tästä nettilinkistä lataamalla asennusohjelman. Ohjelma pyytää kirjautumaan, lähettämään käytännössä sähköposti osoitteen APP:lle ja vastalahjaksi saa sitten käyttäjätunnukset sovellukseen ja minulta pyytämällä vielä hintalistan ohjelmaa, jos haluaa tehdä budjetäärisiä kustannuslaskelmia salamasuojausjärjestelmästä, mutta ohjelma toimii kyllä ilman hintalistaakin. Eli ohjelma on tämän näköinen, kun sen aukaisee työpöydältä. Ja ensimmäinen asia, mitä kannattaa tehdä, on mennä asetuksiin, pistää omat käyttäjätiedot kuntoon, jos haluaa antaa asiakkaille mallinnusraportteja tai osaluetteloita, niin siellä on sitten yhteystiedot mukana. Ja toinen asia, mitä kannattaa laittaa, jos haluaa hinnat mukaan tähän ohjelmaan, niin hintalista, eli täältä Settings ja Price List Manager. Ja sinne sitten ladata hintalista, minkä saa minulta pyydettäessä. Hintalista lisätään Excel-muodossa. Sen saa täältä ohjelmasta, mutta myös minulta vakiomuotoinen Excel, mihin hinnat on sitten laitettu. Mutta ohjelmassa on sisällä samanlainen Excel ilman hintoja, joten siksi ei näy täällä Price List Managerissa oletuksena. Hintalistalle voi antaa nimen, budjettihinnat vaikka tässä kohtaa, ja se on sitä myöten valmis. Kohteelle voi antaa tunnistetietoja, tarjousnumero, projektin nimi, asiakkaan nimi, mitä nimiä ja tietoja nyt vaan haluaa laittaa, niin niitä voi täyttää, mutta oikeastaan tässä kohtaa ja kirjoitetaan testi. Hintalista pitää vielä muistaa valita, vaikka se tänne äsken lisättiin, niin se ei automaattisesti nouse tänne ohjelmalle kyseiselle projektille, vaan se pitää valita erikseen Select Price List -napista ja sinne on listattu kaikki hintalistat, mitä ohjelmaa on ladattu. Ja se on sitten alkuasetukset valmiina. Siirretään automaattisesti projektivälilehdeltä Lightning Rod Positioning -välilehdelle, eli käytännössä tässä tehdään varsinainen suojaus. Annetaan kohdetiedot, eli tähän samaan suojaukseen, suojausmallinnukseen voi antaa useampi rakennus tai useampi alue. Jos halutaan tehdä asiakkaalle joku kokonaisvaltaisempi projekti useammasta kohteesta, niin ne voi kaikki luetella tänne samalle projektille. Mutta lisätään tähän nyt yksi yksittäinen rakennus, olkoon se nimeltään vaikka varastorakennus, revisio 0. Tähän voi antaa kommentteja rakennuksesta, jos haluaa. Sitten valitaan alastulojohde. Ohjelmassa on pieniä rajoitteita johde- ja kiinnikevalikoiman suhteen, eli järjestelmälle voi valita vain yhden alastulojohdetyypin. Ja kiinnikkeitä on rajallinen määrä, eli normaalisti hyvin monessa paikkaa kohde vaatii useamman johdetyypin käyttöä. Esimerkiksi katolla, jos joudutaan kiertämään ilmanvaihtokanavia, konehuoneita tai muita, niin johteen sivusuuntainen kääntely on helpompaa pyöräjohteella, vaikka sille ei saada niin hyvää johtavuuskykyä kuin tämmöisellä lattajohteella. Sitten taas suorat seinäosuudet kannattaa tehdä lattajohteella, että saadaan maksimaalinen salamavirran kulku siihen alastulojohteeseen. Käytetään tässä kohtaa nyt tinattua kuparilattaa, mikä on se suosituin johdemalli. OK,
Seuraavaksi hypätään tähän varsinaiseen mallinnusikkunaan. Eli ensimmäinen asia, mitä pitää tehdä, on ladata se rakennuksen pohjakuva mallinnusohjelmaan. Siihen käy kuvatiedostot, PDF:t, DVG-kuvat, aika lailla pitkä liuta kaiken näköisiä formaatteja. Mä oon valmistellut tänne valmiiksi DVG-kuvan ja PDF-kuvan. Otetaan nyt helpomman kautta PDF-kuva. Vesikattokuva on yleensä se paras, mutta siinä on hyvä näkyä myös sitä muuta aluetta, parkkialuetta, piha-aluetta, varastorakennuksia ja tällaisia. Nähdään se mallinnus sitten mahdollisimman hyvin. Kuvan valitsemisen jälkeen tulee esikatseluikkuna, missä kuvaa voi pyörittää ja zoomata. Kannattaa kääntää kuva luettavaan muotoon ja suurin piirtein järkevään kokoon. Mallintamisen tekeminen on sitten helppoa. Ja kuvasta sen verran vielä, että korkeustiedot on hyvä merkitä kuvaan, ettei niitä tarvitse sitten kaivaa erikseen muualta. Eli mikä on kattotason korkeus maanpinnasta. Ja sitten joku oikeassa mittasuhteessa oleva mittajana pitää löytyä kuvasta, että tämän pystyy skaalaamaan PDF:n tai DVG-kuvan tähän ohjelmaan. Ohjelma ei itsessään tunnista DVG-kuvan mittakaavaa, vaan siellä pitää olla joku referenssiviiva, mistä se tarkastus tehdään. Kamerakuvakkeella voidaan hyväksyä kuva mallinnusohjelmaan ja sen jälkeen ohjelma kertoo, että nyt pitää skaalata kuva oikeaan mittasuhteeseen. Valitaan mittajana. Me on piilottanut tuonne kuvaan jo etukäteen mittajanan, millä pitäisi olla joku pituustietokin. Kuva on niin surkealaatuinen, että joutuu zoomaamaan kohtalaisen paljon. Siitä ei vielä näe mitään, mutta oletetaan, että se on 10 metriä. Eli tässä kohtaa nyt joudutaan aukaisemaan DVG-kuvaa ja tarkastamaan mittajana, mutta testikäytössä voidaan olettaa, että 10 metriä on tuo moduliviivojen väli. Ja hyväksymällä ohjelma päivittää janan oikein mittaiseksi. Annetaan sille 10 metriä mitaksille viivalle ja OK, niin mittajana päivittyy oikean mittaiseksi. Voidaan zoomata kuvaa alaspäin. Kovin tarkkaa työtä tässä ei tarvitse tehdä, eli voidaan zoomata niin pitkälle, että rakennus näkyy kokonaisuudessaan. Rakennuksen mallinnus aloitetaan tämmöisten moduuli- tai osaviivojen piirtämisellä. Eli annetaan rakennusosille ääriviivat. Se on ikään kuin täytekakku. Rakennetaan alhaalta ylöspäin, aina matalimmasta kerroksesta korkeampaa. Ja tässä kuvaa katsomalla niin voidaan todeta, että iso alue tästä rakennuksesta, pohja on 28 metriä korkea. Sitten tässä on pieni tämmöinen rappuskuilukaiketi, 32 metriä korkea. Sitten on vielä tämmöinen erillinen korkeampi osa, 35 metriä korkea maanpinnasta. Eli aloitetaan mallinnus sillä, että piirretään neliskanttisella laatikolla. Helppo lähteä tällä liikenteeseen, kun ei ole moliulotteisia paikkoja, niin lähdetään reilusti piirtämään tuolta rakennuksen ulkoreunaa pitkin. Suojausalue. Siinä on jotain lastauslaiturin katosta sun muuta, niin ne voi ottaa siihen suojaukseen mukaan. Tämä ei ole kovin tarkkaa hommaa. Sen näkee sitten, kun suojaustarkastelu on tehty, että jos siellä on jotain tiukkoja nurkkia, mitkä ottaa kiinni, niin niitä voisi pistellä, jos halutaan tehdä täysin optimoitu suojaus. Seuraavana voin näyttää nyt esimerkiksi tuossa piirtää tuommoisen monikulmion, miten se tapahtuu. Tämä olisi mennyt tuolla suorakaiteen mallisellakin tilalla, mutta piirretään nyt monikulmiolla, niin nähdään sekin samalla. Eli ensimmäisellä painalluksella tulee tämmöinen jana, mitä pääsee sitten venyttelemään ja sitä lähdetään sitten myötä vastapäivää kiertämään tätä janan piirtoa. Viimeisen pätkän voi jättää piirtämättä, se tulee automaattisesti, kun painetaan hyväksyn nappia. Ja viimeisenä piirretään sitten toi korkein osa. Otetaan suorakaide kuvio ja vedetään se tuohon alueen päälle. Nyt on käytännössä kaikki nämä rakennuksen osat piirretty. Sitten annetaan vielä niiden osien tarkemmat tiedot. Eli tämä alaosa oli 28 metriä korkea,
korkeustieto annetaan tälle. Suojausluokka, mikä pitäisi olla määriteltynä IS-standardin mukaan, eli siihen tehdään semmoinen kriittisyystarkastelu rakennukseen, mihin vaikuttaa moni asia, sen rakennuksen käyttöluonne, suojaus, muut suojausjärjestelmät ja liittyvät tekniikat, henkilökunta, mitä rakennuksessa on, silläkin on vaikutuksensa. Että se on hyvin, hyvin monitahoinen suojaustarkastelu, mutta se käytännössä määrittää sen suojausluokan, mitä rakennuksessa pitää noudattaa. Hyvin karkea nyrkkisääntö on sairaalarakennukset, suojausluokka on ykkönen tai kakkonen, kriittiset teollisuuslaitokset kakkonen, kolmonen, ja sitten tämmöiset varastorakennukset, missä ei ole paljon ihmisiä, ja tämmöinen katastrofin riski on hyvin pieni, niin mennään nelosluokalle. Tämä voi luonnehtia nelosluokaksi, koska kyseessä on varastorakennus. Rakennusalueelle voi antaa vielä nimen. Esimerkiksi tämä ensimmäinen voi olla varastohalli nimellä. Seinämateriaali, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin kiinnikevalikoima on aika rajallinen tässä ohjelmassa. Eli kiinnikkeitä löytyy huomattavasti paljon enemmän kuin mitä ohjelma antaa osoittaa, eli hankalimmissa kohteissa, ja jos ruvetaan enemmän detaljimpaa suunnitelmaa tekemään, niin kannattaa olla yhteydessä minuun ja katsotaan sitten oikeat kiinnikkeet kyseiseen kohteeseen. Mutta tässä kohtaa oletetaan, että on betoniseinät, jolloin lattajohde voidaan kiinnittää tuommoisella lyöntihakasella, ja katto on normaali kermikatto, eli silloin mennään tällaisella massapainolla, mikä voidaan liimata kermin pintaan kiinni. Enterin painalluksella täällä designation-kentässä niin saa lukittua toi ensimmäinen kohde. Sitten siirrytään seuraavaan korkeuteen, mikä oli 32 metriä. Eli se aina lasketaan edellisen kerroksen päälle, kun mallinnus on tehty nyt tällä tavalla kerroksittain. Siihen pistetään 4 metriä. 28 metrin päälle, niin päästään 32 metriin. Niin ikään voi olla seiniä, mutta valitaan seinämateriaalit, kattomateriaalit. Ja voidaan antaa rakennuksen osalle nimi. Ja viimeinen vielä. Ja annetaan niin ikään se korkeustieto siitä matalemmasta rakennuksesta ylöspäin. Noin. Ja nyt tulee mielenkiintoisin kohde insinöörin näkövinkkelistä, eli painetaan niin sanottua insinöörinappulaa. Tämmöinen punainen väkäne, milloin ohjelma tekee automaattisesti suojaustarkastelun ja asemoinnin. Se oli näin helppoa. Siinä tehtiin nopea rolling spear-teoriatarkastelu ja sijoitettiin mastot oikeisiin paikkoihin. Täällä vielä mastoa painamalla pystyy valitsemaan mastojalkatyypin. Normaalisti käytetään kermikatolla tämmöistä massapainoin tuettua kolmijalkaa, milloin ei tarvitse tehdä veden eristykseen mitään lävistyksiä. Mutta valikoimaa on monenlaista ja samalla voidaan määrittää tukiputkien määrä, mastokorkeuden määrä. Se näkyy täällä otsikkorivillä kyseisen maston kohdalla. Eli tässä esimerkiksi OPR45-suoja antaa suojausalueen säteeksi 94 metriä ja maston korkeus on 6 metriä. Toinen masto on OPR30-suojalaite. Suojausalueen säteen pituus on 72 metriä ja maston korkeus 6 metriä. Jos rakennuksessa on alueita, mihin ei voida mastoa asentaa, esimerkiksi nyt jos voidaan olettaa, että tässä on esimerkiksi ATEX-tilaa, minkä yli ei haluta alastulojohteita viedä eikä haluta siepparia asentaa, sieppari voidaan ottaa kiinni, retuuttaa se tästä semmoiseen paikkaan, mihin se voidaan asentaa. Nyt huomataan, että suojausalue ei enää täyty. Sieppari kun on valittuna, voidaan valita tehokkaampi sieppari. Täältä 30 oli, mikä oli
ohjelman laskemaan ja painetaan 4-5. Valitsee seuraavan suuremman siepparin ja homma kunnossa taas. Alastulojohteesta klikkaamalla päästään ottamaan johteesta tartuntapisteestä kiinni ja viemään johteet haluttua reittiä pitkin alas. Jos tarvii tehdä katolla väistöliikkeitä, niin johdetta napauttamalla täältä valintapisteen ulkopuolelta muodostetaan uusia valintapisteitä ja voidaan tehdä sitten pieniä heittoja, jos sellaisia tarvii tehdä. Kaikki ylimääräiset mutkat toki kuuluu minimoida täällä katolla. Pyritään muodostaa salamavirralle mahdollisimman suora ja yksinkertainen purkureitti. Maadoitusjärjestelmän valinnassa vielä mennään tähän maadoitusjalan päälle. Täällä pystytään antaa kolme erilaista maadoitusjärjestelmää, eli tämä ankanjalka tai sitten kolmiomallinen maadoitus. Näillä nyt ei suurta merkitystä ole näillä maadoitusjärjestelmillä. Ja sitten vielä tämä maadoitusverkko. Valitaan maadoituskaivon tyyppi, tämmöinen muovinen maadoituskaivo, kevyempi, käytännössä ei Suomen olosuhteisiin kyllä sovellu tämmöinen kevyempi muovipurkki tai sitten valurautainen maadoituskaivo. Käytännössä tämmöinen valurautainen maadoituskaivo on mitä suosin Suomessa, eli mahdollistaa talvikunnossapidon ja muutakin raskaammilla laitteella yliajamisen, ei mene siitä miksikään. Salamasuojauksen maadoituksen tarkastuskaivoa kuuluu laittaa sitten tarkastusliitin, mitä pitki alastulojohde menee, ja mittaustilanteessa se voidaan irrottaa siitä ja mitata maadoitusjärjestelmä ja alastulojohdejärjestelmä erikseen. Ja samalla maadoituskaivoon liitetään aina rakennuksen potentiaalitasaus. Sitten kun mallinnus on tehty, voidaan painaa Excel-nappia, milloin ohjelma kysyy materiaaliluettelon tallennuspaikan, Save-napilla tallettuu ja materiaaliluettelo tulee sellainen, niin kuin mallinnusohjelma on sen tehnyt, ja siellä näkyy myös tuotteiden hinnat, niin kuin ne on tuohon Excelin laitettu. Tuotteiden hinnat, mitkä saatte, sisältää aina APP-vakiotoimituksen mukaisen asennusoppaan kohteeseen, asennusvalvontakäynnit ja maadoitusjärjestelmän resistiivisyysmittauksen ja itse salamasuojauksen käyttöönottomittauksen. Eli nämä ei ole puhtaita tuotehintoja, vaan tänne on sisällytetty myös meidän tukipalveluita tähän järjestelmään liittyen. Järjestelmä on sen verran tuore Suomessa, ja siinä on sellaisia asioita, mitä pitää ottaa asennuksen aikana huomioon, että ei mielellään vielä anneta puhtaasti urakoitsijoiden vastuulle laittaa järjestelmiä, asentaa ja käyttöönottaa, vaan halutaan olla siinä itse vielä mukana. Toki tilanne voi muuttua jatkossa, kun järjestelmä yleistyy ja sitä mukaan myös tietotaito lisääntyy järjestelmään kohtaan. Lopuksi voidaan palata takaisin tänne aiemmalle ikkunalle. Tässä kohtaa tullaan tähän mallinnukseen. Nyt täällä esikatseluikkunassa näkyy jo tehty mallinnus. Materiaaliluetteloa voidaan säätää täällä vielä. Esimerkiksi tässä alastulojohdetta on 50 metrin kieppiä 8 kappaletta, 1 25 metrin kieppiä, sitten irtometrejä 7 metriä. Eli ohjelma on siinä mielessä tunnoton, ei ymmärrä materiaalimäärien järkeviä minimimääriä, vaan laskee eksakti sen määrän, mitä tarvitaan. Ja tässä kohtaa voidaan esimerkiksi irtometrit poistaa, 25 metrin kieppi poistaa ja laitetaan yksi 50 metrin kieppi lisää, niin siihen jää silloin sopivasti asennusvaroja. Sama on kiinnikkeiden kanssa. Vakiolaskentamäärä on 3 kiinnikettä metrille. 2 kiinnikettä metrillekin riittää oikein hyvin, jos on hyvät asennusolosuhteet. Kuittaamalla talletetaan se. Se pitää vain muistaa, että jos tämän mallinnuksen aukaisee uudestaan ja tekee muutoksia, niin nämä materiaalimuutokset nollaantuu siellä samalla. Viimeisenä PDF-napilla
Tuosta saadaan tehtyä tekninen erittely ja mallinnus, jota on helppo sitten esittää esimerkiksi asiakkaalle tai urakoitsijoille kohteesta. Voidaan tuosta vielä nopeasti katsoa, että minkä näköinen erittely ohjelmasta syntyy. Ensimmäinen on muistutukset martusjärjestelmän minimivaatimuksista ja ylijännitesuojauksesta. Ne on syytä muistaa. Sitten on kuva tuosta tehdystä mallinnuksesta, laite- ja suojausalue tietoineen. Ja lopuksi sitten materiaaliluettelo koko mallinnuksesta. Tämän avulla esimerkiksi urakoitsijoiden tarjouspyynnöt on helppo tehdä. Urakoitsijoilla on heti hyvä materiaaliluettelo, mitä asennukseen kuuluu. Ja jos halutaan, että urakoitsija hoitaa myös materiaalihankinnan, niin tämän avulla pystyy sen helposti kysymään. Se oikeastaan tästä mallinnusohjelmasta ja anna mielellään lisätietoja tähän ohjelmaan liittyen, jos semmoisia tarvitaan ja hyvin herkästi myös tämmöinen mallinnus tehdään meidän toimesta, jos suunnittelu semmoista edellyttää ja omat taidot tai kokemukset tai aikataulu ei anna periksi tämän mallinnuksen tekemistä. Ei ole kovin vaikea mallinnuksen tekeminen, niin meiltä se onnistuu kyllä tarjousta pyydettäessä. Teemme tämän mallinnuksen joka tapauksessa aina. Sitten lopuksi vielä Salama-tallentimesta lyhyt esitys, eli tämmöinen hiukan monipuolisempi Salama-tallennin, mikä voidaan liittää esimerkiksi kiinteistön automaatiojärjestelmää. Siitä saa kunnon valvontaa tietoa, että salama on iskenyt ja milloin on iskenyt ja minkä voimakkuinen salama, niin siitä voidaan sitten käynnistää kunnossapitotarkastustoimet, jos sellainen on aiheellista. Sieppari aiheuttaa pienen virtapulssin tuonne salamalaskuriin, mikä herättää salamalaskurin henkiin niin sanotusti, ja siinä sitten sisäänrakennettu paristo huolehtii siitä, että nauhoitettu salamavirta-aika ja muut tiedot, mitä sieltä tallennetaan, niin jää sitten laskuri talteen. Laskurista saadaan yhteys taloautomaatiojärjestelmään kuitua pitkin. On toki kosketin tietokin, potentiaalivapaa kosketin tieto, mutta perus sähkötekniikan tietämys hiukan sotii sitä vastaan, että vietäisi tämmöinen kuparitieto suoraan tuosta laskurista, mistä alastulojohde menee läpi, niin taloautomaatiojärjestelmää, vaan tuommoinen kuituliitos siinä välillä kuulostaa huomattavasti paremmalle ratkaisulle. Mukaan tulee tuommoinen datalokkeri, ProSoftin ohjelma, millä päästään sitten kiinni niihin datatietoihin, mitä laskuri kerää. Vakiotoimitukseen kuuluu toki aina perinteinen salamalaskuri, mikä on mekaaninen peukalla pyörätekniikalla toimiva laskuri. Ja laskuri aina havahtuu muutaman 10 amperin virrasta. Siitä isompi virta, kun kulkee laskurin läpi, niin numero lisääntyy aina yhdellä salamalaskurissa. Ja sitä voi käydä sitten paikan päällä tarkkailemassa tarpeen vaatiessa. Lopuksi vielä yhteenvetona salamasuojauksesta. Soveltuu aktiivinen salamasuojaus erittäin hankaliin kohteisiin, laajoihin kohteisiin, esimerkiksi stadion, satama-alueet, isot julkiset rakennukset, monitahoiset rakennukset. Niissä on omia, missä niinku vaaditaan hyvää salamasuojaustasoa. Ja keskustelun herätykseksi voi aina heittää, että paljonko yksi mahdollinen salamaiskun aiheuttama vaurio kyseisessä kohteessa maksaa. Eli paljon ollaan halukkaita investoimaan salamasuojaukseen, missä salamavirran kulku haluttaisiin sitten jollakin tapaa varmistaa, ettei se riko suojattavia kohteita. Tässä kohtaa haluan kiittää kuulijoita ja nyt olisi aika kysymyksille, jos semmoisia on ilmennyt.